Morvan kaikille, se on Upsmap täällä tänään. Ja tänään on Skeiplenän tommonen 49 kanstriikki. Jos mä oikein laskin, tai sit mä oon leikannut siitä jotain kohtia pois, mut 49 kanstriikki ACRL-terminaalissa. Ja joo, ei mikään semmonen hassumpi gameplay. Ihan tommonen perus. Ja tänään puhutaan siitä, kun te kävitte tilaamassa Superin ihan älyttömän monta kertaa, yli 60 kertaa, jos olen laskenut oikein. Ja sen takia mähän lupasin teille 12 tunnin striimin, ja mä ajattelin pitää sen nyt viikonloppuna, kun mä laitoin Facebookiin semmosen päivityksen, että mitä jos pidettäisiin 12 tunnin striimiä tänä viikonloppuna, kun saatiin niin paljon tilaajia sinne Superin kanavalle, niin sitten sieltä tuli, onko se nyt 4 laittanut, että kyllä, että laita vaan, että vai onko se 3 laittanut. Mä en ole varma, 3-4 laittanut, että laita vaan tulemaan 12 tunnin live striimi. Ja mitä te haluatte siis nähdä siellä striimissä, laittakaa siitä kommentteihin ja ootteko te tulossa katsomaan, että mä ajattelin, että se lauantaina voisi pitää. Ja ootteko te tulossa katsomaan? Ja mitä te haluaisitte nähdä, mä veikkaisin, että aika paljon pelaan MV3 ja varmaankin PO2. Ja ihan jos porukka haluaa, niin voin mennäkin eteenpäin pelaamaan. Se menee ihan niinku sen mukaan, miten on joinereita ja miten on vaan niinku, että minkälainen fiilis on lauantaina. Saa ehdottaa, mitä te haluaisitte nähdä, mut sit taas toisaalta meikä sitten päättää loppukädessä sen, mitä mä pelaan siinä 12 tunnin aikana. Ja mä yritän pitää siinä 12 tunnin striimissä silleen keskipäivä, jos mä niinku aloitan vaikka joskus 10 aamulla, niin mä pystyisin pitää siinä joskus vaikkapa sanotaan kahdesta tonne 6 semmoista open loppuja tai jotain tämmöstä, en tiedä. Jotain niinku, että pelataan niinku kattojen kanssa ja tälleen. Minkä tosiaan mainostaa mun 12 tunnin livestreamia, että saatais sinne paljon kattoja sitten lauantaina. Mä leikkaan, että mä aloitan 10 tai 12 välillä sen striimin sitten, jos ei tuu mitään muita ongelmia siinä. Mutta mä toivon, että se menee hyvin. Ja te tuutte katsomaan, kun mä teen tän nyt näin aikaisin, että nyt on keskiviikko, niin pari päivää aikaa niinku katsoa tää video ja saada kuulla tästä striimistä. Menkää tykkää Facebookista, menkää seuraa Instagram. Facebookiin tulee päivityksiä just tämmösiä, että kyselyitä, että pidetäänkö, tehdäänkö, minkä tää kannattaisi ostaa, jotain tämmöstä. Ja sit sinne tulee striimi-ilmoituksia. Ja meillähän nyt on 1000 followeria, mikä on ihan mahtavaa oikeesti. Meillä on ihan niinku, onks meillä 11 päässä 1000 followeria, niin olisi ihan mahtavaa, jos me saatais se täyteen tossa sitten lauantaina. Mut hei, tulkaa kattoo sitä striimiä, sit varmaan tulee ihan mukava, katsottava. Ei kai mulla sitten mitään muuta, että toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, laittakaa tykkäys. Jos saatais 30 tykkäystä tälle videolle, niin hurraa. Ja tosi paljon kiitoksia kaikille, jotka katsoitte tänne asti. Jos katsoitte tänne asti, niin laittakaa vaikkapa sinne kommentteihin, että katoin loppuun. Ja sitten, että ootteko te tulossa kattoo sitä striimiä. Ja näin, eikä sinne muuta. Nähdään ensi videossa. Moikka!